Mahtavat lämpöpussit vai? Sitten se limonadi elohopea. Pojat muuten käski sanoa, että ups, anteeksi, lipsautimme, että mukamas ampumahiihtoa yksi harrastaa, eipäs, kun ampumajuoksua oli tarkoitus sanoa. Ja poikia hei näkee sitten seuraavan kerran lauantaina Tampereen YO-talolla, eli musiikki ja media hässäkässä Tampereella. Voit nähdä nämä
ihan sähköisesti soittamassa ja pizza. Juu, mulla on asiaa. Ensinnäkin mä teen suuren onnittelun, nimittäin ensimmäiset GSM-voittajat on nyt sitten löytynyt.